niin, morjesta. Morjesta vaan. Joo, vähän jo tällaisen päivän jälkeen. Joo, Juukaralli on nyt ajettu läpi, ja kaikki pätkät ajettiin läpi. Ja tota, vitosen lähössä vähän jouduttiin oottelemaan, että päästiin reitille, mutta sitten päästiin sekin lopulta ajamaan. Ja lopputulos oli aika hyvä. Joo, Ladanolta voitto ja klassikoitten voitto, niin meni kyllä äärimmäisen hyvin. Niin, ja pohjat joka pätkälle omassa vuodessa. Niin, sekin tuli, että meni kyllä hyvin. Joo. Kyllä se yllätti, miten hyvä se nyt tuo moottori on kaikin puolin. Aivan jäätävä hyvä se. Vaan joo. Ei voi voittaa. Joo. Ja alustassakin oli kyllä huima parannus. No kyllä se nyt, kun tuntuu, että nyt ne takaiskarit tuli, ne napsuiskarit, niin se tuntuu, että se parani se etukaihin siihen jotenkin. Mm. Että se käyttäytyminen. Se koko se käyttäytyminen siinä autossa niin muuttui paljon paremmin. Ja no ykkönenhän me päästiin ajamaan silleen niinku... Ajettiin niinku semmonen niinku testinä, joka meni kyllä yli odotusten. Se onnistui aika hyvin. Joo. No kakkosella alkuosa tuli, omasta mielestä tuli kyllä tosi hyvin. Mutta puolessa välissä pätkää oli sitten semmonen nyppy, mistä ajettiin sitten tota... Se oli niinku nyppy täys ja usko, kun siinä nyt tuli se... Ei kun nyppy keskeltä ja usko. Niin, niin minä sitten usko ja viin täysiä siihen. Se sitten hyppäsi kohtalaisen rajusti kärsälleen siihen. Siinä oli pikkasen semmonen vastapatti tai semmonen... Semmonen vähän veikee semmonen niinku kuoppa siinä keskellä niin, siinä niin, laskeutumisalustaa. Niin, se löi keula aika kovasti siihen ja pohjapanssari vääntyi silleen, että se rupesi ottaa maahan. Ja tuli kyllä ihme, että se pohjapanssari kesti sillä paikalla, että se ei lentänyt irti sen. Niin. Se oli niinku kaikki pultit vääntyi ja se korvakkeet, missä se on kiinni, ne meni ihan ropeilliksi. Joo. Se oli vaan kun ei tiedetty, että mikä siitä särkyi, kun se aina kun se niijas vähän se auto, niin joku otti maahan. Niin, hiekka rupesi vaan kahisemaan. Niin, ja totta kai me luultiin, että onko sillä iskari tullut läpi. Tukivarsi poikki tai joku, että kun on taas enemmän kyytiä, niin jos tukivarsikin sitten, jos se on vähän, että se on melkein lähtemässä irti ja se sitten lähtee irti, niin sitten sitä ollaan matkustajia siinä. Niin. Se meni sitten vähän sitten varmistelle se loppupää. Välillä niin tuntui, että sillä voi ajaa vähän aikaa. Ja sitten se taas kun se korahti se panssari maahan, niin sitten taas ajettiin hiljempaa. Ja... Mutta päästiin onneksi maaliin ja huoltoon. Ja huolto sai sitten se parsittua paikalleen suurin piirtein omalle kohdalle. Että... Sitä ei tarvinnut sit enää miettiä tuossa. Ainut vaan sitten piti miettiä, että tuliko sinne muita vaurioita, kun se hyppäsi niin rajusti kärsälle. Että... Tuo Ladan etukai kuitenkin on vähän semmoinen, että... Siinäkin tulee se raja vastaan sitten, että paljonko se kestää sitä iskua. Kyllä. Mutta ihmeesti se vaan sitten, ei siihen tullut mitään. Rattikin pysyy melko suorassa, mitä koskaan ei tapahtunut tuommoisen mällin jälkeen. Yleensä se on johonkin suuntaan jonkun verran vinoksiin. Kyllä. Kyllä niin kuin selvittiin aika säikähdyksellä siitä. Nyt jos siinä oli joku, jotta porukkaa oli siinä hypyssä, joo. Sen mä näin, mutta jos... Oli kamera käveet kädessä ja kuvasitte sitä, niin ehdottomasti videota tänne. Me halutaan nähdä, että minkälainen lento se oli. Ei muuta kiireesti videoa tänne. Oli nimittäin autossa ainakin tuntui melko hurjalta. Että... Kyllä. Siinä olitte kyllä oikeassa paikassa, jos vielä oli kamera tuota valmiina. Kyllä. Ja kaikkihan tietää, että myökö tullaan, niin kamera pitää olla valmiina. Pitää. Koskaan ei tiedä, mitä tapahtuu. No just tuossa, kun sekin vähän loi paineita sitten, kun piti tulla niinku silleen semmoista vauhtia, että kun ei tiedä, onko se auto rikki. Sitten kun aina näki, että sillä on penkalla kameroita, niin piti aina vaan sitä polinta työntää lattiaa, että ei nyt näytä ihan mummoilta se touhu. Aina välillä tultiin pienelle riskille, että kun ei tiedä, että jos se purkaantuukin se auto siihen johonkin nypyyritykseen. Kyllä. Mutta onneksi kesti ne.
kolmonen oli sitten pikkasen koitettiin tunnustella, miltä se tuntuu kuollon jälkeen. Ja... joo. Nelonen tuli silleen ihan kivasti. Tultiin kyllä vauhikkaasti, mutta... no, ei ollut mikään ihan älytön atakki. No, ei ollut atakki, mutta silti siellä oli isoin tilanne sitten ulosajon kannalta. Että jotenkin se oli niin hieman... aivan jäätävän liukas. Aivan jäätävän liukas. Minä vein semmoseen suurin piirtein 90 mutkaa niin poikittain. Ja... paluu se ei, se, ei se vaan purenut siihen tiehen ollenkaan. Ja minä jo kattelin niitä koivuja, että kyllä me kohta löydetään itsemme tuolta. Mutta onneksi se sitten tarttui siihen ojan laitaan sen verran, että se sai siitä pitoa, että se tuli vielä takaisin tiehen. Siinäkin oli kameramiehiä kyllä, että sekin oli varmaan ihan hyvä tilanne saada videolle. Niin, mutta tosiaan siellä pientä probleemaa taisi olla siinä linkissä, mikä oli, mihin niitä oli tarkoitus, että lähettelette. Joo, se pitäisi olla nyt kunnossa. Tai on, nyt on tullut jo, yksi video tuli jo, että ainakin yksi video... tai pitäisi toimia nyt. Mä laitan sen tänkin video alle sen linkin tohon noin, niin siitä vaan. Ei ole mikään virus eikä mato. Joo, ja sinne linkkiin nyt vissiin kuvia ei, se ei ottanut vastaan, mutta jos vaikka PTF on Facebookissa mulle tai sinne postilaatikkoon, jos on hyviä kuvia, niin kyllä. Voisi vaikka laittaa tai sitten sinne PTF sinne sähköpostiin, jos semmosia löytyy, niin otettaisiin ilolla vastaan, että jos kellä on. Niin... joo. Niin aika hieno päivä oli kyllä silleen ajaa. Keli oli hyvä. Se oli pikkasen viileämpi, mitä se ennakoi se sääennuste. Vaikka kuuma oli kyllä siellä autossa. Ja, mutta mikä tärkein, niin lämmöt pysyi. Joo, meillä oli niin heti ykkösen maalissa oli vähän alle 100 lämpö, niin siitä mä tiesin, että kyllä me pärjätään. Ja... no viimeinen pätkä tuli, vitospätkä, no sehän tultiinkin sitten jo hyvin löysästi kyllä. Että... se oli vaan, että päästään maaliin, että ei hölmöillä mitään, niin. Eikä sitten säretä autoa. Kyllä sitä enemmän. Niin, kun pikkasen rupesi perästä kuulumaan semmonen, että se lukee hammasta. Niin. Tietyllä ajotilanteella, niin että jos siellä nyt on joku alkava vika, niin ei ainakaan säretä sitä nyt sitten sen takia, kun meillä niin, silleen... tai ettei tuu keskeytystä. Niin, kun meillä hyvä kisa oli siihen mennessä ja silleen ajallisesti oli, että meillä ei silleen enää kiire ollut, että tuohon selvitään maaliin silleen perus semmosella varmalla ajolla, niin ja kyllä se luokka sitten saadaan se voitto. Kyllä. Että siinä ei enää sitten hullutella eikä hölmöllä silleen, että sitten se kaikki se päivän työvalu mukaan sitten se, kun lähetellään keskeytysilmoitusta ja soitellaan kärkiä hakemaan. Kyllä. Joo. Mutta oli kyllä nyt iso yllätys tuo, että miten hyvä se oikeasti on tuo kone. Mikä se nyt on. Kyllä. Missään vaiheessa ei tullut päivällä mieleen, että tarvitsisi lisää voimaa. Se oli just sopiva. Niinku silleen, kyllä. Joka ajotilanteeseen se oli niinku, ja se oli helppo ajaa, kun sillä pystyi ajamaan pikkasen jopa niinku liian isolla vaihteella välillä. Et sitä ei tarvinnut niinku pykältää. Et se lähti niinku tosi nöyrästi menemään, kun löi vaan lapun lattia, niin kyllä. Se kyllä sit alkoi kelaamaan sitä vauhtia sitten. Ja sitten no yksi hässäkkä paikka oli, oliko se kakkospätkällä. Että tuli yksi mutka, vaikka se nyt nuotissa oli, mutta jostain syystä se nyt vähän tuli niin kuin silmille. Niin siinäkin vaan vehkeet poikittain ja kaasupohja, niin se niin kuin meni kuin itsestään sinne mutkaan, kun se ei puutunut. Mm. Niin se vaan se meno sitten jatkui sinne mutkan suuntaisesti. Kyllä, kyllä. Se, on niin. Se oli kyllä niin kuin ilo huomata siinä just, että miten se voima tuo sitä turvaa. Että... kyllä, siinä se näki. Niin, kyllä. Että... vetoo vaan, niin se niin. Vetää niin kuin tielle päin sitä autoa. Niin, kyllä. Auttaa tai ei. Kaasupohjassa. Kyllä. Kyllä. Näyttää se ainakin hyvältä. Näyttää se ainakin hyvältä. Ja kuulostaa.
Joo. Olisiko tää video pikkuhiljaa tässä? Väsyneitä, mutta onnellisia. Niin, me lähdetään käymään syömässä ja meillä on vielä kotimatkaa jonkun verran tässä. Tässä on vielä pitkä matka ennen kuin ollaan kotona. Niin mitä 220 kilometriä vielä on sun kotiin? Vaan tässä niin teille ja mulla on sit siitä. Niin, sulla on vielä siihen 170 kilometriä vielä lisää. Niin, kyllä. Tuo on se pitkä matka. Kyllä. Mutta ei mitään. On tää mahtavaa. Kiitoksia kaikille, ketkä mukana kulkee ja tukee meitä. Kyllä. Ilman teitä tää ei oo mahdollista. Sponsoreille varsinkin. Ilman teitä niin tää ei oo mahdollista millään. Ei, millään kyllä. Tapaa. Tää on aina lailla teidän varassa. Kiitos. Morjens. Morjens.